Käyks jo? Joo. Ympyrä on pyöreä, piihon siinä tuttu. Se löytyy myöskin laskimesta, siksi ei tarvi osata ulkoa. R on säde ympyräs, se on puolet halkaisijasta. Ympyrän piiri on 2 pi r ja ala on pi r toiseen. Ympyrä on pyöreä, pi on siinä tuttu. Se löytyy myöskin laskimesta, siksi ei tarvi osata ulkoa. R on säde ympyräs, se on puolet halkaisijasta. Ympyrän piiri on 2 pi r ja ala on pi r toiseen.